meteliä. Logo siellä ja ei siellä iso ryhmä ole, mutta meteliä lähtee komeasti tähän otteluun. Ensimmäistä kertaa Juha Pirttiovi pallossa. Pirttiovi siirtää viereen Jari Kittilälle. Kittilä katselee ylöspäin, lähtee pitkään pallon pystyyn ja välittömästi sinne yrittää tässä tilanteessa Kasperi Liikonen. Teemu Penninkangas kuitenkin hoitaa tilanteen mallikkaasti. Kovin heikko Nipsillä väliin. Sotileeko vähän riemastuu. Samu-Petteri Mäkelä erittäin hyvin liukuu tähän. Toni Junnila, Monbiilo pudottaa hyvin. Mäkelä tekee linjataaksin juoksua. Virtanen pistääkin sinne. Numero 7. Keskittää ajoissa. Monbiilo! Aivan vapaana! Ja nyt tukahtaa Hakan puolustus. Kevin Monbiilo nousee Elias Ahteen epaannen takia avauskokoonpanoon ja painaa pallon maaliin. Siirsi. Se Jatsinen. Keskitystä kohti multasta, mutta Pirttonen päin. Arto Popovic. Nikkilä. Takaisin Popovicille. Popovic nostaa erittäin hyvin. Liikonen kääntää ja Multanen tulee valtavalla voimalla. Nurminen lentää turvepintaan. Sitten edelleen Hakalla. Innanen ja kovaan halu. Innanen kokeilee. Pallonhallinta saadaan kuitenkin pidettyä omille. Sanevuori. Innanen jälleen. Antto Popovic linjan taakse. Tekee keskikentältä hyvän nousun. Popovic vastaan Aleksi Nurminen. Virtanen tulee kokonaan. Asialle on kuitenkin Mäkelä keskittää! Näytti hyvin. Pääsee takapolkolta sutimaan kyyliin. Mutta näin ei käynyt vaan. Ironen jälleen kerran viimeisenä lukkona punapaitojen ja takalinjoilla. Tuovisen kääntö Samuli Virtaselle. Pääsee Jat sitten pitkästä aikaa vähän useamman miehen voimin hyökkäämään. Samu-Petteri Mäkelä nyt laidalla. Toni Junnila. Monbiilo! Oi mitä yritys! Ja nyt sitten Pesonen vetää pidemmän korren. Jatkivat tilanteessa 1. Jatkoa Maariahan Jarosyn ottelu. Hyvin jaalla. Tässä Hakalle ja sieltä tulee Innanen! Pistää boksiin! Silloin Multanen! Saako kuninoikoon Elisaa? Kyllä Grabowski sinne ehtii kuitenkin sitten ryhmitykseen mukaan. Mäkelä, Antto Popovic hienommin mukaan. Hyvien alkuun ottaen pääsee pyörättämään Santaudesta irti pallo, pystytään pyörättämään toiselle puolelle Jatsilla. Tällä hetkellä paketti aika hyvin kasassa. Näin sieltä ei halta vielä Popovic pelaa sinne Multaselle, Multanen Liikoselle. Liikonen yrittää nostaakin Multaselle. Nätisti liikkuu pallo. Todella upeaa peliä tällä hetkellä kohti joukkueen Hakalta. Sitten siinä kasa Monbiilolta hyvä kanto. Santautta Uusiliina edessä melko vapaana. Toni Junnila hyvin pöönähtää vapaat. Sitten Samu-Petteri Mäkelä ja nyt on kiire Hakan puolustuksella. Vielä yrittää Mäkelä tarjoilla. Hänelläkin Veikkausliigan kokemusta FC Jatsit painottaa silloin aikanaan ja TPS kävi pelaamassa. Pallo tulee loistavasti taka-alueelle, mutta sitä ei hyväksytä. Lippu on ylhäällä, tämä on paitsio. Grabowski sieltä käy pallon verkkoon laittamassa. Kotiyleisö saa huokaista helpotuksesta. Berat Grabowski. Liikonen pääsee sinne Nurmisen selustaan. Liikonen pienet vartaloharat. On hyvän näköinen Penninkangas hommu välissä. Hakalle vapaa potku. Nopeasti Niino Mäenpää pistää liikkeelle. Kari Varttonen on tässä. Hänellä siis 52 ottaa katselee myhäilemään kun Liikosella pallo ja boksin reunoilla keskitys lähtee mahdollisesti. Puhka puhkuu sen verran, että Pironen ei joudu vaikeuksiin erään hyökkäystään nostamaan. Yksi Monbiilon maalilla, mutta mitä keksii tästä valkopaitainen kotijoukkue. Mäkelä hyvin siihen eteen. Uusi paikka. Siellä se kilisee! Vielä jatkuu Multanen pääsee pallon.
yrittää avata nyt Liikosta tilanteen tasa. Grabowski välittömästi Nikkilä kimppuun, mutta Grabowski jälleen pyörättää vapaaksi. Lähtee omaan rynnätykseensä vasemmalta laidalta. Grabowski. Syötön olisi nyt lähdettävä, se lähteekin Samu-Petteri Mäkelälle. Grabowski on Biilo boksin reunalla. Tästä voisi jo ampua, Monbilo tekee työtä käskettyä. Apapotutta Kultanen! Hieno vapaa. Kirttiokin Nikkilä. Keskiltä 4 linjan vasemmalta Mäkelä. Mäenpää Popovic. Ja Helminen nyt tulee laukkaus Jatsilta ja isona miehenä se vartioitu pelaaja matalaksi jää tämä Mäkelä kulmasta Grabowski. Grabowski tykkää takaisin Mäkelälle, miten tämä toinen keskitys, se nousee sitten vähän liian korkeaksi, Monbilo takaisin keskustaan, Pennikangas vitosen viivalta. Kuten viime viikon loppuna PK 5 vastaan toisen jakson alkuun saatiin helpottavalla. Mäkelä pelaa ja siitä pääsee sitten taas sunnuntain ilta auringossa. Nikkilä laidalla vapaa, niin sinne passi myös pelataan. Loistava Nikkilä syötä keskellä. Mäenpää. Mäenpää edelleen pallossa Junnila vannoillaan. Ja Helminen vastaa keskustaan. Löytää Nikkilä. Liikosen ja Liikonen heti sen. Oli edellisessä paikassa vain Tobi sitten. Ahtaksi menee ja Aleksi Nurminen pelaa Niilo Mäenpäätä vastaan tämän tosi vahvasti. Oli Virtanen hyvin ei lähde roiskaisemaan, pelaa Santaluudalle. Lyötynäkö kohtaa näyttää pohjoisena. Tällä hetkellä Hakala vahva drive päällä, se myllyttää koko ajan ja se kuluttaa nyt kolta kenttää pidemmän jälleen. Gray, matala keskitys, oiva yritys, mutta Multanen ei ihan ollut mukana eikä päässyt juoksemaan tätä syöttöä vastaan. Nikkilä laittaa uudestaan Multasta kohden. Ei saa heti laukasta, vieläkö uusi paikka? Niilo Mäenpää, Liikosen sieltä lähtee sitten Liikoselta, mutta yli menee. Siitä tulee ilman Pirttiokin aika voi! Oikeassa paikassa, missä pitääkin. Ja hyvä yleisö, teitä on täällä tänään 1220 henkeä. Haluan kiittää vielä jokaista ja nimenomaan yhteisestä tavoitteesta, että kysytään tuo määrä vähintään tuohon lauantain ACO-otteluun. Rikotaan tämän sarjan ykkösen yleisöennätys ja tehdään siitä hieno tapahtuma Musarin lauantain iltapäivänä. Kello 16. Matsi alkaa ACO vastaan ja portit aukeavat kello 15. Tervetuloa! Nikkilä tulee tukemaan. Keskitys! Aivan paikka Huutasella, mutta maaliruikku ei onnistu. Boksiin Lauri Pirhonen tulee vahvasti. Pallo elää edelleen siellä rangaistusalueen sisällä. Gray! Grabowski. Useissa peleissä tullut vaihto, löytää hyvin Junnila. Nyt pääsee Raymond kokeilemaan. Tulee tukea Lähdesmäkikin tulee boksiin. Multanen haastaa hyvin, kääntää.
avaus. Ei tule kuitenkaan Mäenpään ylitse sitten Riihimäki kääntää hyvin Räisäselle. Räisänen ei löydä syöttösuuntia.